No onhan sekin. Olen rymynnyt karaoken jälkeen jossakin. En ole niinkäs laittautunut mitenkään, koska ollaan mökillä ja täällä saa näyttää niinku ihan tämmöseltä petolinnulta. Niin. Mutta kyllä mä niinku nautin ihan hirveesti. Mä ajattelin, että ekana siivoan keittiön. Ja siis se on täällä ihan sika helppoa, koska täällä on tiskikone. Täällä on kaikki. Kaikki mitä ihminen voi tarvita. Niin onko niinku helpommaksi tehty tätä mökillä olemista? Mulla on niinku tärkeetä, että ihan sama missä me ollaan. Eli mun on pakko pitää niinku paikat siistinä. Silleen, että mä pystyn niinku olla silleen rauhassa. Lapset on nyt lähdössä ulos. Tää Rosalia ja Rasmus. Mä laitan niille ulkovaatteet tohon valmiiksi. Ja sit mä alan juomaan itekseni kahvia ihan rauhassa. Miksi mun jääkaappi ei kotona voi näyttää niinku tällaiselta? Se olisi vähän täynnä Red Bullia. Eihän tämmöisessä maisemissa voi niinku mitään muuta kuin rentoutua, kun ei netti toimi ja pääsee luonnon ääreen, niin onhan tää ihan parasta. Lapset kävi ulkona ja mä siivoilin sillä välillä täällä. Ja nyt mä ajattelin jakaa lapsille vähän karkkia. Noi oli noi, kenen mökillä me ollaan, niin ne oli jättänyt meille tämmösen yllärin tänne. Oli tää ja sitten oli vielä sellainen pussi, missä mä eilen annoin sitten lapsille. Okei, voidaan syödä joka päivä karkkia, koska ollaan hiihtolomalla. Make ja Kassu on vielä tuolla kelkkailemassa. Ne meni varmaan kattoo jotain laavua tai jotain. Huomenna mennään sit savusaunaa. Ja siis mä oon viimeis käynyt savusaunassa varmaan joskus. En mä tiedä, varmaan 10-vuotiaana. Joo, ihan siistii. Me odotellaan, että Make ja Kassu tulee tuolta kelkkailemasta. Ja sitten mä tein nyt niinku valmiiksi. Silleen, että sit kun ne tulee tänne, niin olisi kanasalaatti valmiina. Ja täältä onneksi löytyy teettekö niinku ihan kaikki. Niin minä olen valmistamaan kanasalaattia. Koska niinku, nyt mulla kana paistuu tuossa. Ja mulla on jääkaapissa niin salaattia valmiina. Ja sit mä vaan niinku sekoon tänne. Niin, ihan semmonen easy ruoka. Sit siihen kaveriksi vähän jotain leipää tuolta ja avot. Tää ei ehkä näytä niin hyvältä, mutta tää on ihan sika hyvää. Uskokaa pois. Kohti niitä pitäis kyllä tulla. Sitten kun ne tulee, niin ne varmaan tulee jostain tuolta. Ne tuleekin tuolta. Mitäs me tehdään seuraavaksi? Rosalia sai sen kummitärin semmosesta joulukalenterista, niin tommoset tekokynnet ja nyt meidän pitää laittaa ne Rosalialle. Ja se oli kyllä ihan jouluaattona, mutta me ei kerätty laittaa edes jouluaattona niitä, koska äiti ei jaksanut. Ja niin ja. Nyt me laitetaan ne. Okis, voisitko nyt näyttää sinun upeat kyntesi, jotka sinun äitisi loihti sinulle juuri äsken? Onks ne nyt hienot? Tosi hieno. Sä et voi tehdä niillä mitään. Sä et voi käy edes vessassa, kun ne irtoo. Tippuu sinne pönttöön. Ei. Joo. Joo, koska mulla on muutakin tekemistä mökillä kuin kuvata maideita, niin eilenhän mä unohdin koko kuvaamisen ton kynsien laiton jälkeen, joten nyt on siis tosiaan seuraava päivä. Eilen ei tehty siis mitään erityistä, oltiin vaan löhöttiin, ainakaan mun muistaakseni ei tehty mitään. Tänä aamuna oli Porealtaissa käyntiä ja Make lähti kelkkailemaan, mä jäin lasten kanssa tänne mökille ja
tänään mennään savusaunaan. Sieltä mä kuvaan teille video. Ja tota niin, joo, ei tässä mitään, syötiin äsken ja nyt katsotaan Simpsoneita. Laadukasta kontenttia. Ja Homeri ja toi nainen. Toi on säpö. Nyt me on pakattu nuo pyyhkeet tuommoiset mukaan ja me lähdetään sinne savusaunalle nytten. Kun mä kuvaan tällaista maideita, niin nyt mä kuvaan, että me ollaan täällä. Varmaan kaksi. Mä oon aloittanut 10:00. Se on 3. 11:00. Paitsi eilen ootte jo lämmittäneet. Eilen lämmitettiin vähän 5 tuntia. Noni. Siellä olisi sellainen parisen tuntia, ennen kuin ollaan siellä sitten. Paljon tuolla on lämpöä? Ei siellä silleen se ole paljon. Aiotko mennä avantoa tuota niin saunan jälkeen? Et tiedä vielä. Okei, katsotaan liukastuunko mä näissä portoissa. Jos liukastun, niin mä lennän suoraan tonne avantoon. En, siis mä en oikeesti ikinä käynyt avannossa. Mutta voisihan sekin olla kokemus. Mua pelottaa pelkästään jo tää niinku tässä laiturilla oleminen. Joo, siellä olisi avanto. En tiedä houkutteleeko, mutta katsotaan. Käydään katsoa täällä. Täällä on siis tää laavu, missä me käytiin viimeksi, kun me oltiin täällä. Ja siis tää laavu on best. Sinne ei vaan nyt. En lähde kyllä rämpimään. Koska tossa ei oo reittiä siihen, tai siis polkua. Mut siellä. Kassu. Mikä? Lopeta. Mikä on oranssi? Ja se asuu metässä. Mut se ei oo kettu. No onhan sekin. No onhan se! Kyllä on ton. Miks sä tiesit ton? Ari sanoi, että tallit ei tulla. Nyt semmonen jako, että pojat lähtee korjaamaan Maken kelkkaa tonne hallille. Ja sit sillä aikaa me naiset käydään tuolla saunassa. Ja siis mun kuulemma pitää mennä avantoon. Oh my god. No niin, lähdetään testaamaan, minkälainen tämä savusauna on, mutta tosiaan en uskalla pitää puhelinta täällä näin, että tota, saattaa olla entinen sen jälkeen. Tämän jälkeen mennään avantoon. Mä en halua täällä. Ja sitten vaan mielenhallintaan. Hyvin menee. Ihan yhtä kylmää. Hyvin menee. Rauhassa sitten rauhoitat sun mielen. Hyvinhän se menee jo. Mä oon ihan rauhallinen. Ihan sen tila. Ota nyt se semmonen muotikuva, että saat sitä jäätä vasten. Tälleen. Noin. Sait jo kuvan. Otitko sä kuvaa vai oliko se ihan video? Se on video, mata kuva. Sun pitää olla vielä hetki. Ei, me ollaan saatu nyt saunuttua ja nyt miehet tulee sieltä vuorostaan taas saunomaan. En tiedä, oliko se toi avanto ja sauna yhdistelmä vai mikä, mutta siis tultiin mökille ja siis mä oon ihan poikki. Aivan siis puh. Siis oli siistiä, oli ihan siis ihan hullua. Mut ei jää vikaks kerraks. Joo, hyvää huomenta kerran. Mä oon 12. Mitäs nousta? Maki on lähtenyt jo kelkkailemaan. Joo. Katsotaanpa, kun mä herään tästä. Sinne meni. Hiihtäen. Hirveen reippaasti. 6 päivää uudet kojat. Pojat ovat pilkillä tuolla. Mun vanhemmat tulee kohta käymään täällä. Ja sillain. Mun porukat on tullut tänne. Ja minä paistan lettuja.
Sitten nyt voidaan alkaa syömään, koska nyt sain laitettua kaikille tuonne mansikkahilua ja kermavaahtoa. Om nom. Maistuis varmaan sullekin. Make on nyt tuolla hallilla poikien kanssa ja minä alan täällä niinku siivoamaan kaikkia jälkiä. Kivaa. Sain siivottua keittiön vähän olohuonetta ja nyt mä menen laittamaan meidän pedin. Noin, nyt se on taas valmis. Mä jopa niin, että Make näkyy nyt ensimmäisen kerran mun videolla. Mitä oot tehnyt? Moottorikelkkailu ja sit ollut teidän kanssa se moottorikelkkailu ja sit ajoin moottorikelkän paskaksi ja sit korjasin sen ja sit on... Oot pilkkinytkin? Oon pilkkinyt ja mä oon muuten hiihtänytkin. Totta. Ja sit mä oon ollut sulle tosi ihana. Onks ollut kivaa? On. Okei. Kiitos haastattelusta. No hyvä. Trussa Rasmus, mitä olet tehnyt tällä lomalla? No ollu rennossa ja sitten syöty karkkia. Käynyt pilkillä, käynyt hiihtämässä ja käynyt savusaunassa ja kaikkea. Oliko savusaunassa hei kivaa? Joo. Mm-hmm. Mutta siellä tuli välillä jääkin paljon pyyhkeet märäksi. Niin. Kun siellä on niin kostea ilma. Niin. Mutta pesukoneen kautta meni sitten kaikki nekin. Onks ollut kivaa? Mm-hmm. Oot saanut rentoutua? Joo. Mitä oot tehnyt täällä mökillä? No oon ainakin ollut puhelimella. Sitten on syönyt karkkia. Olen käyty hiihtämässä. Sitten olen käyty... Kävikö sä pilkillä? Et. Pitäisköhän sun vielä käydä? Mä en tykkää. Se kala nostetaan sieltä silleen. Ja sitten se alkaa vaan heilumaan se kala. Ja silleen se tulee silleen. Ja sitten mä pelkään aina, että se menee niin silleen niin kuin naamaan silleen. Eli ei pilkkiä. Joo. Oliko savusaunassa kivaa? Oli ja sitten... meidän kaveri tuli käymään. Ja sitten? Ja sitten me käytiin vielä poreammeessa. Poreamme. Onko se kiva? On. Se on kaikki netit jo. Onko sulla ollut kiva? On. Hyvä. Hei, mikä on ollut hauskinta täällä mökillä? Varmaan kelkan kyydissä tai kelkkaileminen. Sait itse ajaa, oliko se kiva? Joo, mut pelotti. Pelotti vähän. Onko Porealtaassa? Ootsä käynyt Porealtaassa? On. Olis kiva? Joo. Hyvä. Tänään astui virkaan uusi presidentti, joten... Tätä täytyy seurata. Alashan meillä on ollut koko ajan tosi kovassa käytössä. Ja nyt me ollaan aukastu siitä vain puolet, koska näin nyt tarvii yhtään enempää tilaa. Onko tää Porealas niinku paras juttu täällä? On. Tää on aina vähän niinku... Joo. Oikeesihan mulla on kiharat hiukset. Mutta mä en tykkää niistä, niin sitten mä aina suoristan ne. Niin mä nyt suoristan hiukset. Mä laitan nuo pyykit nyt, kun tuo... Kone on tosiaan pessy. Se on niinku yksi ihan super iso juttu, että mulla on niinku pesukone täällä. Koska nytkin mä oon pyörittänyt jo 3 koneellista tälle niinku maanantain tulti ja nyt on perjantai. Niin tää on nyt 3. koneellinen. Yllättävän vähän tullut pyykkiä täällä. Mut joo. Ja tässä ne nyt kuivuu narulla. Vähän hitaampaa kuin kotona, kun kotona on kuivausrumpu, mutta käy se näinkin. Te kävitte iskän kanssa kaupassa. Teillä oli vähän aksidenttiä siellä. Iskällä unohtui lompakko ja kassalla ei käynyt mobile-pää, mutta onneksi se toinen kassatyyppi oli... Mitä sitä sovitte? Iskä maksoi sille kassatyypille mobile-peille ja sitten se kassatyyppi maksoi teidän ostokset. Jotenkin niin. Niin, eli et iskä, niinku, ei kun se kassa... maksoi iskälle ja kassa maksoi iskän nostokset ja sitten iskä antoi mobile-peille. Rahaa sille. Mm. Mm. Mutta ihan kiva, koska sinne kauppaa kestää tai kuitenkin sille aika kauan. Niin ihan jees. Jos me oltaisiin jouduttu hakemaan, niin meillä olisi kestänyt 2 tuntia. Jep. Tällä hetkellä me ollaan keskenään Rosalia ja Rassen kanssa täällä mökillä, joten nyt me vähän herkutellaan ja katsotaan elokuvaa.
Täällä mulla on tällaisia. Ja sitten mä tein valmiiksi hedelmäsalaatin. Ja sit mä oon tulossa meidän pizzaan. Sentään me saadaan Mähän oon siis kuvannut todella vähän kaiken kaikkiaan tällä viikolla. Ja sen takia mä laitoin nää kaikki vaan niinku tämmöseks yhdeks koosteeks. Koska mun mielestä on kivempi, että mä kuvaan vähän niinku kaikkea, kuin silleen, että mä olisin kuvannut pelkästään yhdeltä päivältä. Koska ei ihan yhtenä päivänä oikeesti tapahdu tyyliin yhtään mitään. Tänään mä oon tosiaan lähdössä viettää vähän niinku semmoista vapaa iltaa, päivää tälle. Mennään laulaa karaokea tonne paikalliseen. Ja joo. Ihan kivaa. Välipalaa aika. Pojat jää tänne ajelemaan ja mä lähden nyt sinne laulamaan sitä karaokea. Toiseksi viimeinen päivä täällä ja on ollut kyllä ihan supermukavaa. Tehnyt superhyvää lomalla oleminen ja ihan kiva mennä sitten takas töihinkin. Terveisiä eiliseltä. Olen rymynnyt karaoken jälkeen jossakin. Nyt on silmäkipeä. Siis ne kävi äsken pyörii tuolla lumessa ja nyt ne menee takas Porealtaaseen. Loppusiivousten aika. Mökki täytyy aina jättää siihen kuntoon, missä kunnossa se on ollut, kun on tänne tultu. Aika lailla on saatukin siivoiltua. Olipas. Mukava viikko taas. Joo, olemme saaneet siivottua. Ja nyt me menemme kotiin. Kiva, jos jaksoit katsoa tämän meikäläisen mökkimaiden koosteen.